No niin, Herran armoa ja rauhaa. Minä olen nyt tässä päivähetkessä kokenut, että minä puhun hiukan tästä psalmista 83. Onko tämä vielä voimassa vai onko nämä sodat jo mennyt aikaisemmin ohi, mistä siinä puhutaan ja näistä heimoista? Me ollaan äärimmäisen vakavassa ajassa nyt. Minä en lähde profetoimaan, kuinka tässä käy tämän Gazan suhteen. Loppuuko tämä, niin kuin aikaisemmin en ole loppunut? Se voi olla, että tämä ei lopu enää. Ehkä Israel ei voi enää lähteä minkäänlaisen tulitaukosopimukseenkaan kaiken tämän jälkeen, mikä heille sallittiin. Kun siellä oli tällaista murhaamista, siellä jopa raskaita vaimoja on puukolla aukaista maha. Ja siinä on ollut tämä sikiö vaimon vieressä vielä napanuorossakin kiinni kuolleena. Ja lapsilta on leikattu jalkoja, käsiä irti ja sitten vielä, mitä he ovat vielä vähän eläneet, niin poltettu elävältä. Todennäköisesti Israel ei lähde enää Hamasin kanssa mihinkään rauhansopimuksiin. Tämä saattaa käydä näin. Ja tämä saattaa levitä tämän sota. Maailmankin tämän ymmärtää. Ja tämä saattaa kyllä levitä. Amerikkalaisetkin lähettäneet sinne jo 2 lentotukialusta ja muita laivoja. Tämä psalmi 83 on aika erikoinen. Tästä on puhuttu jo tässä vuosikymmenien aikana, että tällainen olisi vielä toteutumassa. Vaikka tämä tosiaan on jo esitoteutunut. Itsenäisyys sodassa nimenomaan nämä kansat halusivat hyökätä Israelia ja hävittää tämän juuri itsenäisen julistuksen antaneen Israelin pois maailmankartalta. Samoin vuoden 67 sodassa oli nämä samat kansat siinä ja valtaosin yrittivät hävittää Israelin. Samoin Jom Kippurissa. Mä luen nyt tästä psalmista 83 ihan alusta. Laulu, Aasovin virsi. Jumala, älä ole niin ääneti. Älä ole vaiti, älä ole Jumala niin hiljaa. Sillä katso, sinun vihollisesi pauhaavat ja sinun vihaajasi nostavat päätänsä. Heillä on kavalat hankkeet sinun kansasi vastaan. Ja he pitävät neuvoa sinun suojattajasi vastaan. He sanovat, tulkaa, hävittäkää me heidät olemasta kansaa, niin ettei Israelin nimeä enää muisteta. Sillä he neuvottelevat keskenään yksimielisesti. He tekevät liiton sinua vastaan. Jos tämä alkaa nyt toteutumaan vielä oikein viimeisen kerran, niin kuin päätoteutuminen, niin kuin minä ajattelisin. Nyt tämä liitto alkaa muodostumaan tässä ympärillä olevia kansojen kesken. Nyt ensimmäinen maininta on heti. Eromin teltat ja ismaililaiset, Moab ja hakrilaiset, eli Edom. Edomin asuinalueet ne olivat nykyisen Jordanien pohjoisosissa. Moabilaiset olivat vähän siitä etelämpänä. Nämä kansat ovat ehdottomasti olemassa, koska nämä ovat Israelin sukulaiskansoja, nämä eivät ole hävinneet mihinkään. Filistealaisista me emme tiedä enää Uudessa testamentissakaan mitään, kyllä he ovat sitä ennen jo hävinneet pois. Heitä ei voi olla enää olemassa, he eivät olleet mikään Israelin sukulaiskansoja, he olivat kaikille jollakin Haamin heimoissa, sanotaan Raamatussa, he tulivat Kaftor-nimiseltä saarelta Välimereltä. Valloittivat sieltä alueita ja aikansa siellä olivat ja saivat paljon pahaakin aikaa. He olivat tosiaan vielä Haamin jälkeläisiä, jos he olisivat nämä palestinalaiset nyt näitä filistialaisia muinaisia. Heidän ihonvärinsäkin pitäisi olla tumma ihonväri. Nämä haamilaiset ovat nimittäin tumman ihonvärin kansoja, mutta se siitä nyt sitten Filistiasta. Edomin teltat ja ismaililaiset. Missä nämä ismaililaiset nyt ovat? He ovat Abrahamista alkuisen oleva kansa, joka Haakarin egyptiläisen orjattaren kautta syntyi. He ovat ehdottomasti olemassa. Siinä alussa he olivat siinä lähempänä, kuitenkin Egyptistä itään. Kun Abraham kuoli, niin Iisak ja Ismail yhdessä hautasivat isänsä Abrahamin, että hän ei voinut silloin tulla vielä kovin kaukaa siihen, sen ajan kulkuneuvoilla. He ovat ihan varmaa näin, että he eivät ole enää siinä ihan lähellä nämä Israelin ismaililaiset. He täytyvät olla näitä Persianlahden öljyn päällä olevia kansoja. Herra lupasi heillä siunauksen, heistä tulee suuret ihmisjoukot ja 12 heimoa. Ja sopisi hyvin olemaan siellä Persianlahdella nämä Ismailin jälkeläiset tällä hetkellä. Ja tässä kuitenkin psalmissa 83 mainitaan ismaililaiset. Ja sitten näiden kahden lisäksi tässä on Moab. Moab ja hakrilaiset, Kepal, Ammon ja Amalek,
Filistiana Tyyron asukkaa. Nyt tämä Moab. Tämähän oli Moab ja Ammon. Nämähän olivat nyt näitä Lootin tyttärien kautta syntyneitä kansoja. Nyt kun Lootin vaimo jäi sinne välille, kun he pakenivat Sodomasta, joka on tällainen Jeesuksen tulemuksen vertaus oikein tämä kohta. Niin tosiaan Lootin vaimo jäi välille ja nämä tyttäret olivat 300 isänsä kanssa. He tulivat siihen tulokseen, että he juottivat isällensä viiniä, yhtyivät isäänsä. Tällainen iljettävä sukututsaus tuli. Nyt tuli tämä Moab ja Ammon näiden tyttärien kautta ja tämä vanhempi tytär synnytetään Moabin. Ja nimenomaan näistä tuli oikein Israelin pääviholliskansoja. Heillekin on kyllä luvattu sitten Jeremian kirjan, oliko se 48-49 luvuissa, että lopuksi heidätkin vielä sitten palautetaan siihen oikein hengelliseen hyvään tilaan. Herra vielä huomioi hekin, mutta se ei vielä tapahdu. Tällä hetkellä he ovat siis olemassa, se mainittu tässä psalmissa. Entä sitten tämä hakrilaiset? Tätä on pitkän aikaa, minä olen kuullut monet selitykset siitä, että nämä olisivat egyptiläiset. Kyllä minä olen itsekin uskonut tähän selitykseen, mutta viimeaikaisen Raamatun tutkimisen perusteella en enää usko. He eivät nimittäin voi olla egyptiläisiä. Minä luen aivan pari jaetta, ja kuulijan on viisasta lukea tästä ensimmäisen aikakirjan luvusta 5, vähän vielä enemmänkin sitten, niin selkeää täysin varmasti, että nämä hakrilaiset eivät voi olla egyptiläisiä. Minä luen siis ensimmäisen aikakirjan luvusta 5, jakeesta 9. Ja idässä, tässä sanotaan ensin. Jordanin itäpuolella jäi 2,5 Israelin heimoa, jotka tulivat Egyptistä. Nämä Israelin heimot taistelivat näitä hakrilaisia vastaan siellä idän puolella. Ei etelän puolella Egyptissä, Egyptin lähellä, vaan idän puolella. Ja idässä hän asui erämaahan saakka siis nämä Israelin heimot, joka alkaa Eufrat-virrasta, sillä heillä oli suuria karjalaumoja Kiljarin maassa. Mutta Saulin päivinä he kävivät sotaa, nyt huomaa oikein, siis täällä idässä, hakrilaisia vastaan. Ja kun nämä olivat joutuneet heidän käsiinsä, asettuivat he heidän telttoihinsa Kiljarin koko itäistä rajaseutua myöten, koska Israelin heimot ovat valloittaneet Egyptin, kuule sisarinen veline ei koskaan. Ei se pidä paikkaansa, että nämä hakrilaiset olisivat Egypti. Kyllä se on temmattu tuulosta näköjään. Joitakin alueita on täällä Raamatussa, jotka näyttää siltä, että ne avautuisivat sisälukutaidolla. Minä väliin ajattelen, että voi että, vahingossa minä tämän ymmärsin tällaisia asioita, mutta ei se ole vahinko. Herran henki johdattaa näihin varsinkin tällaisena aikana. Nämä täytyvät olla nimensäkin perusteella Haakarin jälkeläisiä, hakrilaiset. Ne täytyy kuulua näihin Haakarista syntyneeseen 12 heimoon. En mene veikkaamaan oikein, että mikä heimo se oikein mahtaa näistä olla ja onko siinä kuinka monta nimenomaan hakrilaista heimoa, koska aluihan tässä alussa jo tämä Ismailin heimot. Että jotakin näitä heimoja nämä täytyvät olla, siis ei missään tapauksessa egyptiläisiä. He kävivät aika suuren sodan, en nyt sitä lue tästä tämä enempää. Eteenpäin kannattaa kuulijan lukia kyllä itsenä sitten näitä ensimmäinen aikakirjan luvusta 5, niin tulee kyllä ihan selkeästi ilmi vielä nämä asiat sitten. Mä menen takaisin tähän psalmiin nyt sitten. Tähän psalmin sanomaan nyt sitten uudelleen. Psalmiin 83. Kepal, Ammon ja Amalek. Filistian ja Tyyron asukkaat. Filistia tarkoittaa tässä Gazaa, koska filistialaisia ei enää ole missään tapauksessa olemassa. Nämä on näitä nykyisiä Libanonin alueita, Tyyron asukkaita ja näitä. En käy tähän sen enempää liioon. Sitten jäi 9. Myös Assuur on liittynyt heihin. Ja nyt on niin tämä Assuur on nykyiset Irakin alueet. Ja kyllä Assyrian muinaisen suurvallan hallussa oli myöskin hyvin pitkällä nykyinen Syyria, joka on vanhassa liitossa Aramin nimellä. Myös Assuur liittynyt heihin.
Ja nyt on erikoinen paikka. Tämä on avaan koko tätä psalmia 83. Nämä ovat käsivartena Lootin lapsilla. Nyt nämä edellä luetellut kansat, huomaa, nämä ovat käsivartena Lootin lapsilla, elikkä Moabilla ja Ammonilla. Nyt tullaan tällaiseen salaisuuteen. Palestinalaiset täytyvät tämänkin paikan mukaan olla Moabin ja Ammonilaisten jälkeläisiä. Näin selkeästi sanotaan, käsivarsi tarkoittaa sitä, nämä edellä luetellut kansat tulevat olemaan, kun tämä kokonaan toteutuu, nimenomaan palestinalaisten apuna, että se liitto, mikä mahdollisesti tulee nyt sitten lähipäivinä voi tulla, kyllä se on tässä ennustettu se liitto. Ja totta kai näihin kuuluu myöskin edomilaisia, näihin palestinalaisiin, koska näiden pääkotimaan alue, nykyinen Jordanian alue, että ne ovat samoja kansoja, jordanialaiset, mitä on palestinalaisetkin. Heitä on Jordaniassa kuitenkin 10-11 miljoonaa ihmistä, siellä on näin paljon enemmän. Mutta kyllä tämän länsirannan kanssa aika paljon on palestinalaisiakin kyllä olemassa. Saattaa olla 4-5 miljoonaa yhteensä Israelin alueella. Mutta vielä vähän tästä Edomista. Tämä Edom on aikaisemmin näyttäytynyt Uudessa testamentissa, niitä sanotaan idumealaiseksi. Ja katoppa, nyt tämä kuningas, tämä kuningas, joka yritti tappaa Jeesus lapsen, nimenomaan oli idumealainen. Tämä on aivan täysin sama, tämä kuningas Herodes oli siis Edomin jälkeläisiä. Nyt tämä miehittäjä Rooma oli laittanut tämän kuningas Herodeksen Israelin kuninkaaksi. Ja tämä kuningas Herodes yritti miellyttää juutalaisia, rakennutti temppeliä, rakennutti kaikkia, että saisi miellyttää, mutta ei juutalaiset ottanut vastaan, koska hän ei ollut kuulunut ollenkaan Israelin heimoihin. Katoppa, tämä hirvittävän paha henki, joka Edomissa on, joka silloin yritti tosiaan tappaa Jeesus lapsen, ja kuinka paljon tuhansia, kun tavettiin sitten näitä pieniä lapsia 2-vuotiaisiin asti. Tämä sama henki on tänään vallalla nyt Lähi-idässä. Me olemme huomanneet, että tämä Hamas ja nämä kaikki muutkin terroristit, mitä siellä nimellä on, Hezbollah Libanonissa, nämä eivät välitä omista kansalaisista, heidän hengestänsä yhtään mitään. He oikein yrittää nytkin Hamas, että Israel joutuisi paljon tappamaan siviilejä. Oli A-Tolkissakin tai A-Studiossa keskustelu, ihan muuten hyvä keskustelu, mutta mitään ei toimittaja kysynyt, enkä tällaista kysymystä, kun oli näistä alueista keskustelu. Että nyt kun siellä on sairaalan katolla esimerkiksi, tai kerrostalojen katolla, tai jossakin lasten leiripaikassa, jos siellä on joku tällainen paikko, ja siellä on raketin heitin, ja siellä yhtenään lähtee rakettia Israeliin. Mitä Israel muuta voi tehdä muuta kuin tuhota sen raketin heittimen ja sen miehistön, vaikka se olisi miinä hyvänsä? Nyt kun selvästi on käynyt näin, kun Israel on käskenyt näitä kaaslaisia evakuoitumaan sinne Etelä-Kaasaan, niin nyt tämä Hamas on ampunut sieltä rakettia, että Israel joutuisi ampumaan myöskin sinne ohjuksia. Tässä on koko ajan tällainen on näkyvissä. Hamas ei välitä hölynpölyä omista kansalaisista, ja se on tämä kuningas Herodeksessa oleva henki on nimenomaan täällä vallalla ne koko ajan. Ihmisellä ei ole mitään arvoa, kun vain tämä päämäärä saataisiin viemään jollakin tavalla eteenpäin. Mä luen tähän vielä lopuksi sellaisen hyvinkin selventävän paikan. Danielin kirjan luvusta 11. Tämä nimittäin selventää tätä. Ketä nämä palestinalaiset ovat? Täällä on tämä sama tulo ilmi, mistä mä oon juuri tänne puhunut. Mä luen vaikka jakeesta 40, Daniel 11. Tämä on tätä meidän aikakautta. Mutta lopun ajalla etelän kuningas iskee yhteen hänen kansansa. Ja pohjan kuningas käy tämän kimppuun vaunuilla ja ratsuilla ja monilla laivoilla. Hyökkää hänen maahansa, maihinsa tulvana leviten niiden ylitse. Sitten jatkuu.
Hän hyökkää myös ihanaan maahan ja monta kaatuu. Tämä ihana maahan on tässä nyt Israel. Siinä ei ole mitään selityksiä. Nyt tulee yllättävä jae. Mutta hänen kädestänsä, siis tämän pohjoisen hyökkäjän kädestä, tämä saattaa olla kyllä Googin sota, koska tässä hetken päästä ilmenee siihen viittaava. Mutta hänen kädestänsä pelastuvat nämä, kuule poike, Edom ja Moab ja ammonilaisten pääosa. Elikkä kyllä nämä ovat kuule sisarinen veljeni niin nyky-palestinalaisia. Kyllä tämä on ihan selkeää. Ja hän ojentaa kätensä maita kohden ja nyt huomaa. Egyptin maa ei ole säästyvä. Nyt tämä hyökkää ja hyökkääkin Egyptiin. Tämäkin näyttäisi kyllä nyt siltä, että Egypti ei enää lähtisikään sotimaan Israelia vastaan. Minä en mene tätä nyt mitenkään profetiina sanomaan, mutta näyttäisi nyt siltä. Minä arvioin vaan näitä. En sano näihin, näin sanoo Herra tai omiin näkemyksiin, vaan arvioin sen näitä. Tästäkin se näyttäisi kyllä. Olisiko Egypti sitten viisastunut? Missä se kolmessa sodassa, itsenäisessä sodassa ja 6-7 sodassa Jom Kippurissa, juuri Egypti on saanut hirvittävän kovan selkäsaunan. Joka ainut kerta se voi olla, että Egyptin johtajat ovat viisastuneet, vaikka kansa vielä vihaisikin Israelia. Ja kaiken lisäksi tuleehan Egypti olemaan siinä liitossa, Egypti, Israel ja Assur. Tulee valta tehdään välillä sitä tuotuutisessa valtakunnassa. Hän valtaa kulta- ja hopea-aarteet ja kaikki Egyptin kalleudet. Ja liipyolaiset, etiopilaiset liittyvät häntä seuraamaan. Tämä niin kuin näyttäisi kyllä, että olisi vaikka Googin sota, koska nämä maat olivat, siis mitä tässä puhutaan, niin nämä tulevat olemaan siinä sodassa. Mutta sanomat idästä ja pohjoisesta säikähdyttävät häntä. Nimenomaan sanomat idästä ja pohjoisesta säikähdyttävät häntä. Hän lähtee täynnä kiukkua hävittämään monia ja vihkemään heitä tuhon omaksi. Sitten on tämä viimeinen jae tästä luvusta. Hän pystyttää hovitelttansa meren ja pyhäkön ihanan vuoden välille. Mutta hänen loppunsa tulee, eikä häntä kukaan auta. Siis meren ja ihanan vuoden välille. Nimenomaan sieltä Jerusalemista lähdetään, siellä on Välimeri vastassa. Tai Kaasa on hiukan sinne etelämmässä, hiukan viistoo. Mutta ihan hyvin voisi käydä näin, että tämä pohjan kuningas, joka hyökkää, pystyttäisi sitten komentokeskuksensa, siis hovitilttansa, Kaasaan. Tämä on mahdollista, vaikka se hiukan onkin sinne alaviistoon. Se on täysin mahdollista, että se olisi tämä. No joka tapauksessa, me ollaan tosi lujasti nyt näissä vaiheissa. Me ollaan Raamatun ilmoittamassa lopun ajassa. Me ollaan synnytystuskien alussa. Ja varsinkin, jos tämä ei nyt lopu tämä sota kaasa, tämä on ihan synnytystuskien alussa ollaan. Mitä tämä merkitsee meille? Meille tämä merkitsee sitä, niin kuin Luukkaan evankeliumissa sanotaan. Kun näette kaiken alkavan tapahtumaan, nostakaa päänne. Sä tiedän, vapautuksen hetki on lähellä. Se tarkoittaa sitä, että seurakunta tullaan ottamaan jossakin vaiheessa ehkä pikapuoliin pois. Tämä vapautus tarkoittaa meille uskovina tätä. Tämä on niin vakava tämä ajanjakso. Se meidän tulisi nyt elää Kristuksessa, hyvin lähellä hänen ihmeellistä armoansa. Kun emme tiedä, kuinka meidän Suomessakin tässä vielä käy, jos tämä aika vielä kestää, että Herra ei vielä tule hokemaan meitä pois. Että meihin ei tosi katkeruutta. Jos tämä hyvinvointielämä meiltäkin otetaan pois, että meissä pysyisi se ihmeellisen armon salaisuus, että Kristuksen henki saisi meissä lisääntyä. Me saisimme voittaa tuttujamme, läheisiämme, sukulaisiamme yhä lisääntyissä määrin Kristukselle, että meissä säilyisi se evankeliumin kirkkaus. Kiitos Herra Jeesus kallis, että me saamme Herra sinun armostasi tänäänkin olla sinun työpöydälläsi. Me saamme sinun työtovereinasi koko ajan Herra olla siinä kutsumuksessa, jonka itse kullekin olet meille uskonut. Herra, siunaa väkevästi jokaisen sisarta ja veljää, joka tätä kuuntelee. Ja anna oikein vaikuttaa, Herra, henkesi, että jokainen me saamme, minä mukaan lukien, me saamme uudistua, Herra, sinun ihmeellisen armosi kautta. Ole siunattu Herran Jeesuksen nimessä. Aamen.